Ehdottomasti mä sanoisin, että mä oon tosi ankara itselleni, että mä tosi helposti petyn itteeni. Kuka muu ei vaadi sitä, mutta se on niin kuin, että minä itse vaadin sitä. Ehkä just ankarin niin kuin minun kohtaan on niin kuin minä itse. Niin kuin en mä helpolla päästä ainakaan itteeni, että itselleni on vaan aika ankara välillä. Ne paineet, mitä mä koen mun elämässä tällä hetkellä, on ehkä eniten pärjääkö tarpeeksi hyvin. Tulee ihan liikaa jotain paineet, niin ei sit välttämättä uskalla sanoa silleen, kun jos kaikki muut niin kun on ihan rennosti ottaa ja sit ite vaan stressaa, niin ei sitä aina viitti näyttää. Kyllä mä olen mokannut. Joo, on tullut noita epäonnistumisia useampikin otteeseen. Ja mä voin mielestäni sanoa, että kaikki on mokannut joskus jossain asiassa. Mä aika paljon käsittelen asioita kyllä niinku puhumalla niistä heti. Ja sit niinku, kyllä mä osaan myös itkeä. Jos niistä paineista niinku uskaltaa puhua ihmisille, niin kyllä sit sitä ymmärrystä tulee sieltä. Et silleen vaikea sanoa, että mikä on ollut semmoinen epäonnistuminen, mikä on jäänyt mieleen, kun nyt kun ajattelee silleen, että ei se mennytkään niin huonosti. No en mä tähän kuole. Että niinku, aina mä selviisin huomiseen päivään ja sitten tulee niitä uusia asioita. Sitten aika kuluu ja mä tajuan, että hei, on tullut paljon uusia mokia, mitkä niistäkään ei ole tullut niin isoja juttuja, niin ei ehkä siitäkään. Epäonnistuminen ei sinänsä yleensä ole kivaa, mutta sitten kun jälkeenpäin miettii, niin kyllä se sitten on oikeastaan tarpeellista. Kaverikin oli vaan silleen, että mitä väliä. Ja sit mä niinku itekin otan, että ei, en mä niinku enää oikeastaan kiinnosta se, että mitä muut sitä ajattelee. No some on iso osa mun päivää, kun mä oon nykyään nuori ja mä olen koko ajan puhelimellani. Instagram, Snapchat, Facebook. Snapchatissa ja Instagramissa. Kyllä niinku aikaa tulee vietettyä. Niin. YouTube, WhatsApp. Se on ainoa varmaan, mitä mä käytän. Jos tulee semmoinen hetki, että niin kuin ei ole joku kaveri siinä vieressä tai odottaa, on bussissa tai jotain muuta vastaavaa ja aamulla ekana ja illalla viimeisenä, niin kyllä se kännykkä on kädessä. Se on varmaan vaikuttanut silleen, että jos just vertailee niin kuin muiden ihmisten kanssa, niin siitä voi tulla vähän semmoinen morkkis. Ekaa kertaa mä aloin vertailla itseäni muihin jollain tasolla kuitenkin. Mä tiedän, kun mä julkaisen esimerkiksi omia IG-kuvia, niin mä tiedän, että ne on kaikki tosi niin kuin, tarkkaan mietitty. Silleen, että minkälaisen kuvan mä haluan, että muut ihmiset saa musta. Se tuntuu aina mukavalta, että jos joku kehuu. Kaikki haluaa tulla mun mielestä hyväksytyksi. Että sit välillä huomaa, että miettii, että miksei mulla ole kaikki asiat noin hyvin tai tälleen. Mutta sit se täytyisi vaan muistaa, että ei kukaan sinne lisää sellaisia kuvia, mistä ei niin kuin itse tykkää. Että siellä voi tulla vinkkejä, mutta en mä kuitenkaan niinku suoraan näistä mallia, että tältä pitää näyttää. Kaikilla on hetkiä, kun miettii, että mun pitäisi näyttää erilaiselta. Ja kaikki myös samalla pitäisi hyväksyä, että minä olen minä. Pitäisi tiedostaa se, että kuka tahansa voi olla kuka tahansa netissä. Eniten onnelliseksi mut varmaan tekee ystävät. Mut tekee onnelliseksi se, että mä tiedän, että mä oon sellaisessa paikassa elämässä, missä mä oon niinku onnellinen, tyytyväinen. Ja sit se, että mulla on mun perhe, mulla on mun kaverit. Sit kun niitten kanssa saa viettää aikaa, niin sit se on niinku ehkä parasta. Se on vähän hölmöä niinku ruveta vertaamaan sun onneesi muiden onneen.